Moikka! Tällä videolla mä oon kertoa mun mielipiteitä suomalaisista YouTubettajista, ja mä en siis tuu yhdessäkään kanavan kohdalla haukkumaan ketään. Mitä? Toi kuulosti tosi tyhmältä. Mä en siis tuu tämän videon aikana haukkumaan yhtäkään näistä kanavista, joista mä kerron mun mielipiteen, vaan mä aion kertoa näistä vaan positiivisia asioita ja kehua näitä. Ja tosiaan, jos te haluatte toisen osan tästä, niin laittakaa peukut ylös, niin siitä mä tiedän, että teitä kiinnostaa tällaiset videot. Ensimmäisenä on Mansikka, ja mä rakastan Maijun videoita. Mun mielestä Maiju on jotenkin tosi avoin sen videoilla, ja muutenkin silleen positiivinen, mutta kuitenkin sillä on myös ollut sellaisia piippejä-videoita. Esimerkiksi se Kaikki on joskus sekaisin ja halusin kuolla, en mä muista. Mutta siis mun mielestä Maiju on tosi avoin ja mä tykkään Maijun videoista. Varsinkin sen kuukauden suosikit ja My Dayt on ihan parhaita. Ja mä rakastan Maijun hiuksia, Maijun tyyli on myös ihan sikakiva. Seuraavaksi mulla on Mandimai, ja oikeasti Mandin videoit on ihan parhaita. Siis mä en tiedä, mutta niissä on sitä jotain, mistä mä tykkään ihan sikana. Ja ne on tosi positiivisia, tai siis ne on tosi sellaisia hauskoja. Ja aina tyyliin, kun mä tuun koulusta, mä oon nähnyt, että Mandilta on tullut uusi video, niin mä oon silleen, oh my god. Ja sit koulussakin, jos mä oon nähnyt, että se on ladannut video silloin, kun mä oon koulussa, niin mä oon silleen, mä haluaisin päästä jo kotiin kattoon tota. Niin siis mä tykkään Mandi-videoista, eli Mandimain. Jos mä sanon Mandi, niin mä tarkoitan Mandimaita, you know. Ja siis tosiaan, varsinkin Mandimain hiukset on ihanat. Ne on ihan sillä kivat, ja mä tykkään Mandin tyylistä. Ja sen videot on vaan jotain, ja siis mä muistan, kun se teki sen, olisiko ollut 20 spessun, niin sit yhtäkkiä siellä oli jo 30 komalle. Wautsi, oikeesti ansaitsee tilaajia. Joten hei, mutta mä tuun linkkaan kaikki kanavat tonne alas sit, niin voitte mennä katsomaan. Jos te ette ole nähnyt jonkun kanavaa, todennäköisesti jotkut on, mutta... Seuraavana on Pinkku Pinsku, eli Pinja. Tosiaan, monethan on sanonut, että Pinja olisi tosi ylimielinen ja tälleen, mutta mun mielestä se ei ole yhtään ylimielinen, vaan se on sellainen hauska, positiivinen ja mukava ja tällainen. Mutta se osaa kuitenkin, että sehän on sanonut sen videoilla, että sillä on hyvä itsetunto, tai silleen, että se on tyytyväinen itsensä ja tälleen, joka auttaa myös siinä, että sä osaat olla oma itsesi. Niin mun mielestä se että se ei ole ylimielinen. Jotkut voi luulla sitä ylimieliseksi. Ja varsinkin ne, jotka sit tai jos sille sanotaan jotain sellaista, että mikä ei ole sen mielestä oikein, että joku haukkuu sitä tai arvostelee sitä ihan turhasta tai tällaisesta, tai antaa kritiikkiä, joka on annettu silleen silleen, että sillä pahoitettaisiin sen mieltä, niin se oikeasti on silleen, että se ei vaan silleen, okei, no ihan sama, bla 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 bla, tai silleen, että ei mua kiinnosta, tai tälleen, silleen on silleen, että vähän silleen varovainen, vaan se on silleen, ei ole oikein, että eikä, tai tälleen. En mä saa selittää. Tai sit jos joku juttu on silleen sen mielestä väärin, joka on väärin, niin sit sen osaa sanoa siitä takaisin, että se ei mene muiden pillien mukaan. Että jos joku juttu, jos joku haluaa tehdä jotain, mitä se ei halua tehdä, niin se pystyy sanoa siitä, että en mä halua tollaista. Tai ainakin mä oon näin käsittänyt. Ja tosiaan mun mielestä Pinja on ihan sikakaunis, sen hiukset on ihanat. Mä sanon varmaan jokaisessa sen hiukset on ihanat, mutta sen hiukset on ihanat. Ja mä tykkään Pinjan tyylistä, ja mun mielestä Pinja on tosi sellainen. Se vaikuttaa tosi positiiviselta tai mukavalta. Ja muuten, anteeksi jos näistä mielipiteistä tulee tosi pitkiä, mutta kun mä oon niin surkea selittää, niin seuraavana on Tuure Boelius. Ja mun mielestä Tuure on oikeasti tosi sellainen rohkea. Esimerkiksi kun se julkaisi sen videon, missä se kertoo, että se on homo, niin mä olin sille oikeasti se on wautsi, että oikeasti mä arvostan sellaisia, jotka uskaltaa oikeasti jakaa jotain tällaisia asioita, joista tietää, että se tulee saamaan paljon heittiä, mutta myös oikeasti sitä, että wautsi oikeasti hyvä, että sä kerrot jotain tällaista, tai sille, että sä uskallat kertoa jotain tällaisia suuria muutoksia sun elämässä. Ja tosiaan mun mielestä Tuuren hiukset on ihanat. Oikeasti mä sanon joka kohdassa, että niiden hiukset on ihana, mutta kaikkien hiukset on kivat. Mä tykkään hiuksista. Tai muiden ihmisten hiuksista. Ja siitä muutenkin Tuure vaikuttaa tosi positiiviselta ja mukavalta ja hauskalta ja kaikkea. Seuraavana on Krista Muhonen. Ja mun mielestä Kristalla on ihanat hiukset. Taas mä sanoin, että jollain on ihanat hiukset, mutta kun kaikilla on ihanat hiukset.
Mun mielestä Krista on tosi avoin sen videoilla ja mun mielestä on tosi upeata ja monethan sanoo, että Krista hakee vaan huomiota ja niin kuin sääliä ja bla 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 bla, mutta siis jokaisen mielipiteet pitää kunnioittaa, tiedän, mutta siis mun mielestä hän ei hae huomiota ja siis jokaisella on omat mielipiteet, tää on mun mielipide ja siis mun mielestä Krista on tosi ihana, kaunis ja siis tosi sellainen niin kuin oikeasti se uskaltaa kertoa. Ja siis nythän se on saanut tosi paljon niin kuin tilaa lisää tubessa, niin se saa myös tosi paljon heittiä tai tällaista vihaa. Ja mun mielestä se ei todellakaan ansaitse sitä niin paljon, koska siis se mitä se kaikki on kokenut, niin ihan kauheata. Ja siis mä tykkään Kristan Snapin My Story katsoa tosi paljon. Ja varsinkin mun mielestä Kristan tää ulosanti on sellainen tosi kiva, että se niinku kertoo kaiken niinku silleen, tai se kertoo rehellisesti, mutta se ei kerro sellaista, mitä se ei halua kertoa. Että se niinku ei valehtele tai huijaa, että se niinku kertoo sen, mitä se haluaa, ja sit se jättää jotain kertomatta, jos se halua kertoa sitä. Mutta se kertoo niinku suurin piirtein. Mutta se ei niinku huijaa, se ei niinku valehtele sen videoilla. Mut joo, tässä oli tää video. Laittakaa peukut ylös, jos te haluatte lisää tällaisia videoita. Ja tilatkaa mun kanava, jos te haluatte lisää mun videoita. Ja me nähdään ensi videossa, joka toivottavasti pian. Adios!